Fastillahan on ollut jotain pieniä vaivoja tämän kilpikätensä kanssa. Hän satutti sen edellisessä ottelussa ja sinne ainakin Granlundkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärven, nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin sen sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon Magnus Pääjärvi maalin tekijänä. 7.40, se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ja näin Magnus Pääjärvi, toinen maali tässä turnauksessa ja Ruotsi 1-0 johtoon. Todella hieno kuti aivan yläkulmaan ja siinä on suomalaispelaajan mailakin sen verran. Saattaa olla, että se ottaa vähän jopa kimmoketta siitä Lassen kun hyökkäät. Edelleen sama, voisiko sanoa kaikuun askelten, maalia ei saa antaa Ruotsille. Ruotsi johtaa 1-0. Poikittaisyöttö tolpassa käy, olipa loistava. Ja laukkoinen tässä tilanteessa siis Staffan Grunwald. Molemmat maalivahdit ovat olleet vakuuttavia, niin kuin tietysti finaalin luonteeseen kuuluukin. Tässä tämä Pääjärvi-Berglund yhdistelmä. Ja kiekko tolpassa. Markus Kryger Ruotsin aloitteena. Sieltä kaivaa Granlund kiekon itselleen, tulinen laukaus lähtee ja kiekko on siellä. Oi, tuosta se pitäisi kyllä pistää jo maaliin. Siellä ei maali edes lähtee. Fast torjuu siellä ja sitten kiekko putoaa sinne ja näin lähellä se on. Siinä on Janne Pesonen viimeisenä yrittämässä, mutta ruotsalaiset puolustavat. Erittäin tärkeä aloitusvoitto, Mikko Koivu ottaa sen ja sen jälkeen saadaan tilanne aikaan. Vielä ruotsalaispelaaja sulkee kiekon siellä alleen ja sitä sitten siellä miehissä kaivetaan. Ja lopulta sitten ruotsalaispelaajat kaimivat sen pois sieltä omalta alueeltaan. Immonen kiekossa saa peränsä sinne sitten Rickard Wallin. Vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle, pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu, häntä painaa Jimi Eriksson siinä laittaa. Sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle. Se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä Jarkko Immonen tulee CHP-pisteen kaarelle ja antaa kanunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leivotaan Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka Kaasanen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä tärise. Valle veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen hieno maali. Ja mikä parasta. Se tulee 7 sekuntia ennen erän päätöstä. Ja Tuomo Ruutu. Kukapa muu on siellä portsarina maalin edessä. Väänänen ja purkaa hyvin tilanteen, mutta vähän huolimattomasti vieläkin. Ja sitten Granlund, hän vuorostaa Silverbergille ja Silverberg kaatuu, ja siellä työntää kädelläänkin kiekkoa. Ja saman tien Suomi kuitenkin kiekon riistää itselleen Topi Jaakola. Pakkikaverina edelleenkin Ossi Väänänen, joka on pelannut pitkää vaihtoa sitten keskialueella. Erittäin kova karvaus. Siinä on Karvaelsa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekon. Sitten painaa perään Pihlström. Pihlström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pihlström loistava syöttö. Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Oi. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttöä. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Olipa makoisa alku, Pihlströmin jalat käyvät siinä kuin sillä kuuluisella entisellä sinisellä bussilla, jossa jalkojen sitten nyt ovat tärkeät hetket veneillään. Eikä mitään, sieltä Koivu karkuun ja laita Mikko siitä, laita! Ei mennyt, vaan Fast pelastaa, siinä se 3-1 olisi ollut, siinä se 3-1 olisi ollut, mutta ei onnistunut Mikko tekemään, vaikka yrittää samaa harhautusta kuin rankkareissakin. Mikko Koivu, joukkueen kapteeni, Mikko oli sillä kuuluisella karkumatkalla. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa! Kiekko maalissa 3. kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin
ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Niko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Niko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fanholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle, sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee PAM ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi ottaa 3-1. Oi. Ottaako Per Borgio aika lisää? Eriksson Tedenby vaihtaa toiselle puolelle, koska oma hyvä laukauksen pomppukiekko, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3-19 ottelun 3 erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mikke Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3.19 on peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Ja nyt se alkaa sitten saada sen lopullista kestetään. 4-1, 17 minuuttia pelattu ottelun 3. erää. Ja Suomi ottaa toisen maailman mestaruutensa. Tähän joukkueeseen luotetaan niin paljon, että Ruotsi ei sieltä enää nouse. Ruutu Koivu ylhäällä, Rickard Wallin, sitten tulee Jimi Eriksson, Wallin, pomppukiekko, Suomessa pääsevät väliin. Sami Lempistöä taklataan, Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittaisi syöttö Mikko Koivulle, 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut, Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1! Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat! Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa jäljellä. On menossa 3. näytös. Mika Pyörälä 57.16 on menossa 3. näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte nauttia. Nyt saatte ja Timo Jutila 1 maali. Ja sitten Sjögren laukoo, saman tien Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peliaikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle! Se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä! Jokainen kuti menee häkkiin! Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon, pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsadana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoehtoissa mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit kuluvat ja hyvät suomalaiset, leijona miehistö toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petteri Nokelainen, 3-1 Niko Kapanen, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta.